ja joutunut pesemään. Missä sitä jäi bikini? Meinasin justiin kysyä, tuota, no, että onko sä kertaakaan pessyt tätä autoa? Ei. Nää on kilpaa toi hykkinä perkele. Niin. Mä oon sitä ottanut kertaakaan kotona, et pois kärry. Tässä. Joo, näin edelleen pääsin tässä. Tähän tulee vielä sellainen lippusiimasetti. Joo, että ne ei tulisi sitten meidän eteen. Ramppi on siinä niinku, joo ne hyppii siitä. Niin! Lippusiima yli meidän eteen. Niin, en tiiä täällä meillä. Niin mä ajellaan niinku tässä käytä. Kun sun tässä mopoja, niin saa hienoja kuvia, kun me tullaan tuolta ja sitten. Tullahan sitä ihan vapaa jo periaatteessa tuolla päässä. Sä saat tehdä niinku mitään vaan, katsoa mitä yleisöä tulee, niin sitten tohon pakaa päällekin. Niin. Joo. Voi kyllä väkeä, niin voi silläkin vähän pyyliä. Juu! Tänään tulee jossain vaiheessa enemmän asfalttia, nyt on vaan tää suora asfaltti. Joo. Tänään tulee sitten ihan rata. Niin on se ympäri asti. Joo, no, ympäri asti, kun ne saa vaan rahoituksen kuntoon tähän. Sitten sillä Juhalla oli kans idea, että kuvataan sitten semmoista, kun se tulee moottoripyörällä joku meidän eessä. Luultavasti meidän eessä varmaan, kun ei se näe takana mitään. Niin. Lähettäis tästä sitten. Ja. Sitten vaan mä en tiedä, että kai tähän pari autoa mahtuu ihan helposti. Joo. Se tunttaa lehtillä boksissa. Ja. On siinä väkivalta meidän. Pelejä tai kasikkoa tai... Saakin siisti. Tää on vähän tämmönen pieni vielä. Mutta kyllä ne meinasihan tähän sitä isomman radan tehdä joskus. Olla perää mukaan. No ei varmaan oo. Ei saa. Ahorassampahan voi kyllä järveltä tulla Paavon navetasta. Ja sit sieltä lukkoon sen. Ai se ei ole lukossa. Ai se on vakiotettu. Jos ei meiltä hae sit. Siitä se on liukoon sieltä kannattia. Eihän tässä käynyt puhuta. Pikkusen raskas soutunen tuo ollu.
Kyllä. Mä vakaajan aina. Tää on kyllä mikään vakaa. Otas kiinni. Kaikki kova loppu aikana ja tästäkin tulee loppu lähiaikoina, mutta tänään on ollut minun mielestä antoisa päivä driftingin ja stuntimisten parissa. Ensimmäisenä taisin mainita ton Tatu.
Kimpo Kiviset nimen, saanko tänne ylöspäin. Miltä tää on driftingimiehestä vaikuttanut? Tää on ollut ihan mahtava tapahtuma ja kiitos kaikille, jotka tuli paikalle. Niin on oikein porukkaa on hyvin täällä. Hyvä meini. Toi on kiva kuulla, että positiivista palautetta. Tietysti sitä negatiivistakin joskus voi ottaa, niin sen otetaan opikseen, mutta kiitoksia hienosta ajosta ja niin tuossa on Mikolla sulle jotain pientä yllätystä. Hei, sit otetaan seuraavaksi Oinosen Ville. Mä oon joskus kuullut vuosia sitten hakkapelittojen mainoksia, eli talvirenkaiden mainoksia. Todennäköisesti sun autossa ei käytetä hakkapeli. Ei. Mikähän on se syy, ettei niitä voi käyttää? Varmaan se nastat on suurin syy. Ai niin, eihän drifting autossa olla nastoja. Mitä sä oot ollut mieltä päivän tapahtumasta? Mikäs tässä? Se ihan hieno tapahtuma. Pikkusen kosi isompi rataani. Se on vähän näyttävämpää. Tuossa on Mikolle sulle tuommoinen pieni muistaminen ja kiitoksia, että olet ollut mukana tapahtumassa. Ja ei muuta kuin onnea ja tsemppiä tuleviin kisoihin ja tapahtumiin. Ja sitten viimeisenä, vaan ei vähäisempänä, Riku Mattinen. Mistäs päin Riku on lähtenyt tänään bileisiin mukaan? Kuoleman kylästä. Kuulostaa vakavalta. Onneksi tänään ollaan kaikki hyvin hengissä. Missä päin semmoinen kylä on? Tuossa Alajärven ja Kyyjärven puolessa välissä. Aha. Mitäs mieltä on ollut päivän tapahtumasta? Oikein mahtava. Tosi mukavasti oli porukkaa kahtelemassa ja on ollut paljon noita mopedeja ajelemassa. Ja on ollut katsottavaa varmasti kyllä kaikille. Ja omalta osalta nyt tietysti auto olisi voinut olla ehkä vähän enemmän pelikunnossa. Niin, mutta se on tekniikkalaji ja hevosvoimia on sen verran riittävästi, että kyllä se vaatii omat vaatimukset tekniikalle, etteihän se aina voi onnistua, mutta tuossa on Mikolla sulle myöskin pieni lahja kyseisestä tapahtumasta ja ei muuta kuin onnea ja menestystä tuleviin kisoihin ja tapahtumiin. Kiitos, että olit mukana. En mä tiedä, maltaako ne lopettaa ollenkaan. Näyttää vähän siltä, että niillä vauhti muuta kuin kiihtyy. Nyt onkaan taas rohvi. Viisomaita Riku ossuu kerralla. Tule vain. Mulla on niin huono käsimerkit, että se menee aina väärään suuntaan. Joo, joo, hyvä siinä. Joo, että minäkö tässä nyt otan luodi? Kyllä. Mitä jos laitat sen kameran vaikka pohjaan? Piuhalla. Niin kuin mä kuolen. Niin. Ei muuten kerkeä näyttämään käsimerkkiä. Vähän meni turhaan. Saatteko yhtään? Taaksepäin. Niin taaksepäin, joo. Jaap! Ai niin. Oh yeah. Niin se häipyy paikallaan nyt. No kivi pyörä alle. Näytäkö kivi? Ei. Lähetkö tuonne liinan päähän asti?
et vihdystä. Ja takaisin. Hyvin sujuu. Mites mä nyt kerkin mennä jo kirteen? Sä sen oikasit. Kerro se tää vähän päivästä. Nopeesti. No mitä, tässä käytiin ajamassa vähän luisua ja saatiin palkinto. Ja Mersu saatiin rikki ja... kahteen kertaan. Vaihelaatikko ilmeisesti, tai kytkin, tai ei tiedä. Mä se leviää tuossa sitten. Jahka sinne asti päästä. Ei tiedä yhtään sanoa. Mitä seuraavaksi? Ei sitäkään tiedä yhtään sanoa. No ei sitäkään tiedä yhtään. Ville vähän uhkaili, että jos huomenna otettais tuota ne laatikko pois. Varmaan tässä kärryn päällä. Design. Katso. Ai kyllä. Tekijäsän näköinen. Mites Volvon päivä? Hyvin, totta kai. Hyvin. Kaikki ehjää. Ja kivaa oli. Kiva auto. Mitä seuraavaksi? Ei mitään. No sano sitten heippa. Heippa. Kiva idalla. Se on vähän huono. Menee vielä varaa perään. Meneekö? Kyllä tuolla on reissu heillä. Joo, uudet eli vaikka.